Hyvät toverit, mä olen tosiaan Anni Kivistö Jyväskylän piiristä ja nyt olen mukana ollut tuossa Punaisen sateenkaaren toiminnassa jonkin aikaa. Ja tuon tämän tervehdyksen teille heiltä. Ja kuten Heikki sanoi tuossa äsken, niin Punainen sateenkaari on näiden seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen kommunistinen järjestö. Ja se puhuu näiden vähemmistöjen ihmisoikeuksien puolesta, mutta tekee sen kommunisteille tyypilliseen tyyliin, unohtamatta näitä muita vähemmistöjä tai kansainvälistä luokkataistelua. Ja vuosien varrella järjestö on ollut mukana useilla Pride-festivaaleilla, ei pelkästään Helsingissä, mutta myös esimerkiksi Jyväskylässä, jossa ne on järjestetty kerran. Tänä vuonna Pride-festivaali järjestetään ensi kertaa myöskin Hangossa, ja tätä festivaalia Punainen sateenkaari on ollut aktiivisesti organisoimassa. Kansainvälisellä tasolla on tehty yhteistyötä Euroopan kanssa, ja itse olen liittynyt mukaan tuohon Euroopan vasemmiston HLBTQ-työryhmään viime vuonna. Sen tarkoituksena on erityisesti jakaa tietoa seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjen asemasta ja oikeuksista eri puolilla Eurooppaa. Tämän ryhmän jäsenenä mä kävin myös Pariisissa kansainvälisessä Euroopan vasemmiston konferenssissa viime vuonna ja puhumassa nimenomaan Suomen tilanteesta näiden oikeuksien suhteen. JP mainitsi tästä jo aikaisemmin, että SKP otti kantaa tuohon translakiin. Ja Punainen sateenkaari teki samoin ja yhtyi tähän Amnestin vaatimukseen, että laista poistettaisiin vaatimus lisääntymiskyvyttömyydestä ennen hoitojen saamista ja muutettaisiin lakia siten, että juridisen sukupuolen vahvistaminen perustuisi henkilön omaan ilmoitukseen. Viimeisimpänä uutisena voi mainita, että olemme tyytyväisiä äitiyslain muutosta vaativaan kansalaisaloitteeseen, joka sai tarvittavan määrän allekirjoituksia ja päätyy näin eduskunnan käsittelyyn. Jos tämä lainmuutos menee läpi, tulevaisuudessa voidaan taata kaksi juridista vanhempaa myös naisparien keinohedelmöityksillä alkunsa saaneiden lapselle heti syntymästä lähtien. Tässä tosiaan kerroin tästä toiminnasta hieman, niin ei. Kiitos teille ja tervetuloa mukaan siihen toimintaan. Sinne on kaikki tervetulleita seksuaalista suuntautumisesta tai sukupuolista suuntautumisesta riippumatta. Kiitos.